Tervet kyllä Miikan videot kanssa vaille uudettiin. No joo, eli nyt ollaankin lähdössä kotiin. Kello on 10. 8 minuutin päästä tulee bussi, mä oon täällä viherraaksossa. Ja syy miksi mä lähden yhtäkkiä kotiin enkä jää Mikalle yöksi, tai Mikalle ja Tepolle yöksi, on se, että mulle tuli yhtäkkiä semmonen hirveä himo lähteä johonkin. Mä ehdotin, että me lähdettäis kauppakeskuskaareen ostaa mulle uudet kengät sieltä Prismasta. Tavallaan niinku johonkin paikka päästä. Semmonen himo tuli, että hei, nyt mä haluaisin kokeilla lähteä tähän aikaan liikekannalle. Niin mä päätin, että no, ehkä mä lähden samalla kotiin. Koska se ajatus vähän niinku jäi päähän, mutta ei mitään, oli ihan mukava päivä ja Tepankaan tänään. Oli mukava Tepankaan ja siinä kun Tepankaan keltiin kahdestaan joku pitkäkin tovi, niin oli ihan kiva päästä kahdestaankin olemaan ja vähän keskustelemaan tällaista. Ja Mikankaan vähän pelailemaan siinä. Ja mut joo, kiva päivä, pelkkua sille. Uuden kerran pitää ottaa ehdottomasti, mut nyt jäi ihan kesken nimittäin, mutta ei se mitään. Meikäläinen lähtee nyt kotiin ehkä vähän ennen 11 sitten kotona. Tilatkaa Miikan video. 2.